tavallaan jos miettii sitä, että miten yleinen paikka tämä on treenata muille joukkueille, käytännössään täällä on useita viikkoja kaikki ennen kautta. Jos miettii tätä pelkästään niin kuin kilpailua, tätä ensimmäistä kilpailua aina joka vuosi, niin kyllä siinä on se missä kisataan, niin se rinne on ihan yhtä tuttu kaikille muille kuin meillekin. Mutta ehkä sitten taas niin kuin pidemmältä aikaa, niin enemmän toistoja on kuitenkin sitten meidän kavereita. Ei tuo rinne suoranaisesti vaikea ole tai vaikeampi, mutta se on erilainen. Siinä on nyt se on eri kuin aikaisempina vuosina tai yleensä kisoissa, että se on pari viikkoa sitten tehty jo toi, tehty kummut siihen, että yleensä se on kisaviikon alussa, kun rinteet rakennetaan ja sitten siihen on tullut nyt 3-4 kertaa lunta oikein reilusti päälle, että kummut on kasvanut isommiksi. Pikkasen on semmoista epärytmisyyttä ja sitten se, että se lumiolosuhde ei ole koko ajan ihan sama, että se ei ole tasainen, vaan siellä on pehmeämpiä ja kovempia kohtia ja muuta. Se tavallaan vaaditaan laskijalta pikkusen sellaista, että osaa lukea sitä rinnettä, ettei vaan mene shakkilautaa eteenpäin, vaan joutuu vähän katsomaan, että millä lailla suksia kääntää mihinkin kohtaan kumpareita. Jos miettii Rukaa keskuksena, niin treenipaikkana siinä mielessä tosi hienoa, että tässä on kaikki ihan lähellä. Että kävelymatka on oikeasti kävelymatka, että tässä ei ole. Voi syödä, käydä salilla, mennä rinteeseen, asua, niin kaikki on 300 metrin sisällä, niin on se tekee tosi poikkeuksellista ja poikkeuksellista tuosta niin kuin kilpailu- ja treenipaikasta. Sillä tavalla toi on erilainen toi parikumpareet, että saadaan kaaviot jo tänään illalla huomista kisaa varten. Eli siinä esimerkiksi näkee, että kumpaa rataa laskee. Ensimmäisen voi olla, että siinä on vaikka useampi peräkkäin, että pääsee samalle radalle, jolloin taas sitten treeneissä niin voi olla jollekin laskijalle fiksumpi keskittyä siihen, että pääsee ensimmäisenä. Käytöllä moni helpottaa hyppyjä parikumpareisiin, että pystyy nopeammin laskemaan, mutta se on sitten taas vähän kaksipiippunen juttu, että periaatteessa olisi hyvä, jos pystyisi samoilla hypyillä, mitä normikumpareissa laskemaan myös noita dualeja. Oi, Jimi Salonen on 400 metrin korkeudessa ilmassa, kun siellä alkaa näkyä ranskalaisen kypärää ja takinlievettä alatuloalueen ala. Mutta mitä tekee Jimi Salonen? Hyppää henkää ja hyppää yli! Sillä tavallahan sitä toimitaan. Hurin näköistä meininkiä. Jimi Salonen seuraavalle kierrokselle. Tervetuloa!